Tällä kertaa me juodaan teetä teellä. Moi. Tosin mä en kyllä ite juo teetä, mutta... Mutta sä keität teetä meille. Koska se on kivaa. Ite mä juon kaakaota. Tee on meidän teeorja. No. Pikkunen nätti tyttö mekossa siinä. Tosi Älä ole pervokara. Tiske. Teetä. Hei Teija, tuoksa lusikoita? Joo. Ja sokeria. Ai mä luulin, että se on mun, mutta Ei. mä voin nyt ottaa sit tän. Se on mun kastavan kaunein ja rikkain. Tiikerin päiväuni. Siinä on jotain hunajaa. Missä on sokeri? Vaadimme sokeria. Täällä on vanilliinisokeri, jos se kelpaa. Sori! Sori! Mä unohdin! No mä en ottaa tätä. Oikein teki. Kai se menee paremman puutteessa. Se on itse asiassa välillä jopa parempaa. No niin, se on makeampaa. Se on makeampaa. Entistä sokerisempaa sokeria. Älkää nyt sotkeko! Ei me kauheasti. Kato nyt toi pieni ruikku. Herra Jumala! Kyllä. Sokeri on saatanasta. Pitää tätä. Melkein sama. No jo ällöttäviä hyvin. Ei. Että teidän kanssa. Yes. Yes. Mä kommunikoin eläimien kanssa. Buji buji. Mä ajattelin rakastaa tästä koiraa, mutta mä vähän mietin, että musta se on kiva niin vähän miettiä, että näettekö kukaan teistä niin siinä videolla, kun ainakin kun mä tekstitin, niin siellä oli aina välillä joku tyyppi siellä videolla. Varsinkin siinä lopussa, siellä ovessa. Niin siis mähän otin siitä sen screen capin ja laitoin Tumperiin. Se oli märkä! Niin siis oikeesti löysi sieltä jotain. No siis en mä tiedä oliko se mitään, mutta jotain siellä otaks tän. Joo. Ai, show! Periaatteessa kun tätä tästä suun, sä Hyi helkkari! Tihentöön! Jaa. Näkyykö se tossa? Näkyy vähän. Näyttää, että siellä on joku creeperi. No mut hei, nyt on aika tommonen No voihan se olla jo vastavaloa. Paitsi mitään kummituksia päivän valossa. No niin, no toivottavasti ei ookaan. Se on vaan joku... Kun mä en lähde sit enää mihinkään. No toi vaan joku vanha, kun siellä oli niitä vanhoja vaatteita kaikkia koko ajan roikku ikkunoista. Niin, no siis toivottavasti se on vaan joku vanha vaate. Paitsi jos siellä olisi ollut joku tyyppi, niin niinku... Ehkä me oltais nähty jotain merkkejä siellä. Ei me pahemmin siellä kyllä mitään kuultu. Ei siellä ollut mitään jälkiä eikä muuta. No toisaalta se aika siistiä, jos me oltais nähty joku oikea kummitus. Ajois vai? Me voitais saada, kun me markkinoitais tai johonkin Ghostbusters. Ai siis markkinoit AV. Millä ihmeellä sä ajattelit saada ensinnäkin sen kiinni? Ja sitten myytyä. Meillä on jo ostaa kiinteistöt ja alkaa niinku vetää sieltä jotain niinku kummitus semmosia kävelyitä. Joo. Täällä on nähty aitoja kummituksia. Just joo. Ei niin, että uskoisin noihin, mutta jos sellaisia olisi, niin eikö ne pitäisi lähinnä antaa olla omissa oloissaan? No mä oon ihan samaa mieltä. Auri ajatteli vain rahaa ja sitten olimme kaikki tuomittuja Oi vittu. hotellialan yritykseen. Niin, hei siis nehän oli niinku loma-asuntoja. Niin Me majoitetaan ne sinne ja sitten me kummitaan. Se oli joku vanha niinku hotelliyrittäjä, joka oli niin. Voihan toi niinku, jos siellä olisi ollutkin joku, niin ihan mahdollisesti joku random. Ihan siellä oli patioita valmiiksi, siellä oli vaatteet valmiiksi, jollain vietä yösi. Sitten siellä pitäisi käydä oloissa, elämysmatkailua. Joo, siis me löydettiin ihan oikeesti kakkonen vessaharja. Just tämä. Eikä laitettu sitä mihinkään niinku materiaalia, koska me Just tämä halusin tietää, kiitos. Kohta varmaan Veetin pitäisi tulla. Niin joo. Jos se löytää tänne toivottavasti. Joo. Silloin varmaan pitää käydä se alaovi avaamassa, kun eihän mekään päästy sisälle. Noin. No niin, ei se eksynyt. Pääsitkö nää sieltä? Hello. Hello! Mitä te teette? Me kuvataan videoa. Me kuvataan sellaista projektia niistä meidän autiotalon häröilyretkistä, niin tässä nyt samalla vähän tällaista.
saadaan jotain ihkumateriaalia, kun me edistytään. Eikö sä mua kuvaa siitä? Onko siinä pakko olla mun naaman kanssa? Tää on tällaista naamadokumentointia. Vähän niinku naamakirja. No niin, tuu nyt sisään, niin säkin saat teetä. Tai jäät ilman teetä. Veetilläkin teetä. Eikö se ole nätti vaaleanpunainen muki? Sopii Veetille. Niin, osaatko kertoa meille jotain siitä ruodista? Joo. Jonka mä kätevästi kyllä unohdin ottaa mukaan. Mut meillä on tässä, me laitettiin näitä kuvia, mitä me otettiin siitä kellosta. Kaliberin 762 kertaa 39 luoti. Joka tarkoittaa... Me ymmärretään kaikki. Se on maailman yleisin kaliberi AK-47 Kalashnikovin, eli maailman yleisimmän rynnäkkökiväärin kaliberi, jota myös käytetään Suomen puolustusvoimien RK-62 ja 95 rynnäkkökivääreissä. Niin paljon numeroita. Mutta noita lapualaisia ammustarvikkeita käytetään Etelä- ja Länsi-Suomessa. Idässä varuskunnat käyttää venäläisiä ampumatarvikkeita, jolloin niissä ei ole noissa pohjassa, että Lapua vaan ne tulee Venäjältä, koska ne on halvempia sieltä. Eikö meinaa, että sä et olisi niinku armeijan... Mitä että? Siis sä meinaat, että olisi niinku armeijan käytöstä peräisin? Niin. Okei. Siis Suomen puolustusvoimien käytöstä. Enemmänkin Niin me löydettiin sieltä katolta semmonen kummallinen puinen boksimainen rakennelma, jossa oli aukko ja kuilu niin kuin sinne koulun sisälle, jonkinnäköinen ilmastointikanava. Semmoinen aika hyvän kokoinen vielä, että sinne mahtui niin kuin veneen sisällä. Ja niiden ritilöiden välistä niin me saatiin ne tikkaat sinne niin kuin pohjalle. Siinä oli ehkä 2,5 metriä pohjalle. Siellä pohjalla oli semmoinen joku iso kone siinä vieressä, mihin mä tulin, jossa pyöri joku iso, niin kuin tosi iso pyöreät sydämet, en tiedä mikä se oli. Siihen ei viittinyt koskea, jos olisi ollut vaikka jotain kiveä tai muuta, niin se oli yhtään hyvä. Pyöri tosi kovaa, sitten tuli hyvä meteli ja siinä ei ollut enää mitään niin kuin edessä, että siihen olisi voinut suoraan koskea. Ekalla kerralla me ei uskaltauduttu sieltä konehuoneesta mihinkään. Siellä konehuoneessa oli tosi pimeätä, siellä ei ollut, kun tuli vain jostain koneista tuli valoi. Ja siellä konehuoneessa oli kaikki vähän jotenkin sekaisin, tai silleen, että voi varmaan tosi pimeydestäkin osittain. Mutta siellä ei ollut mitkään ne koneet ja niiden ne niinku paneelit ei ollut missään sellaisessa tasossa, että niihin olisi hyvä ylettyä tai muuta. Että kaikki oli joko tosi matalalla kummallisesti tai sitten silleen, että niihin tarvitsee jotkut tikkaat tai jotain, että niihin pääsee käsiksi ja muuta. Sitten mentiin sen ruudun luokse, mikä se oli toisessa päässä. Ja tämä laite ottautui jonkinnäköiseksi niinku turvallisuuskonsoliksi. Ruudulla luki jotakin niinku, aktivoidut hälytyspisteet, aktivoidut kamerat, kiinnitetyt kamerat. Tosi hyvä turvallisuus. Se oli kun pääsee täysin randomit räpeltään. Siinä koneessa oli 3 nappia, yksi vihreä, yksi punainen ja yksi keltainen. Ja sitten niiden nappien oikealla puolella vieressä oli teipattu semmoinen höskä, missä luki, että miten sitä konetta käytetään. Mitä nappeja pitää painaa montakin kertaa, jos haluaa tehdä. Ja siinä taisi olla niinku tyyli heti ylimmät 2 oli niin kuin konsolin aktivointi, konsolin deaktivointi. Niin kuin sammuta kaikki kamerat. Niin. Mennäänkö me nyt sit seuraavaksi siis sinne Lahden sairaalaan? Eikö se ollut jossain tässä aika lähellä? Joo, se on ihan tossa niinku keskustan lähellä. Hietaniemen hautausmaan vieressä. Joo. Se olisi aika kätevä. Mennään sinne Lapin Lahdelle. Joo. Sitten seuraavaksi.